Sainpas lopultakin näitä väkeviä. Tekilan nappasin tossa muutama minsa sitten, että alkaa se vähitellen vaikuttaa. Sen pitäisi olla jotakin 1,5 kertaa isompi annos vähintään 7 eurolla, saatana. Suopi nähdä millaiseksi tässä nyt kehittyy, että... Niin hyvä pouta, se 2 vanhaa pouta, sateen pieksämää. What's the point? Minä kysyn vaan. Ankkurinappi, vaan muistoksi jäi. Ankkurinappi, niin. Anno haista paska Juankoski ja... Ihmiset täällä katteloo vähän, että mikä hullu tuolla täällä kuvaa itseensä. Ihan kun ne olisi ikinä nähneet kännistä. Tai ihan mennyt vielä kännissä mielestäni on, mutta ihmistä kuvaamassa itseään Nokian kamerakännykällä. Niin. Pitää kyllä Jönsissä vielä Snaggeriltä nakkasta jotakin iltamättöä, että Snaggeriltä nakkasta. Viimeisenä mie nyt haluun Rääkkylästä muistutuksia itselleni tähän, että... Aika tapaile! Aika tapaile! Ymmärtäkää se, perkele.